Mulla on hälinnässä tämä. Hyvä. Tuossa se nötökkä on. Miksei se syö sitä? Mä luulen, että se on imennyt sen jo tyhjiin. Mitä jos se herää tosta eloa? Ei se herää. Voi ei. Mut se katso sua. Mikä tuo ihminen on? Onko se hyppyhämähäkki? On se seepra hyppyhämähäkki. Nyt se katsoo tätä mun kameraa. Mikä tuo on? Sillä on kauniit silmät.